Mietin, että no niin, että me ollaan vimpelissä, mulla ei ole vararäpylää tietenkään mukana. Oli tarkoitus lyödä pelin niin kuin mahdollisessa ratkaisutilanteessa pelin lopussa se lyönti vasta. Tietynlainen sekin hauiksen näyttö. Lähti käsistäkin niin sanotusti se meidän kakkoskärki pommitus siellä. Jos me saadaan horjutettua Koplan valmistautumista sillä tavalla, että ne asiat, mitä he ovat miettineet, eivät toimikaan suoranaisesti. Oli just ennen nukkumaan mennyt, niin että pitäisikö se oma ykköstilanne käydä kuitenkin kahtumisen läpi. Mä olin itse ainakin niin sekaisin sen koko viikon, että... Vuosi 2020 oli pesäpallolle monellakin tapaa erityinen. Superpesis täytti 30 vuotta ja tuon samaisen ajan kestomenestyjä Sotkamon Jymy juhli 30-vuotista menestystaivaltaan kansallispelin parissa. Samalla kilpailukautta varjosti maailmalla riehuva koronavirusepidemia. Ennen pesäpallokauden 2020 alkua Sotkamon Jymy oli voittanut 30 vuoden aikana 27 mitalia, joista 17 oli kultaisia. Kainuulainen pesäpalloylpeys oli edellisen kerran juhlinut Suomen mestaruutta Sapsojärven kuohuissa syksyllä 2015. Viime vuosien aikana joukko oli uudistunut merkittävästi. Näistä asetelmista lähdettiin erittäin poikkeukselliseen kauteen 2020. Ehkä tämä oli semmoinen Jymyn nuorennusleikkauksen, tietoisen nuorennusleikkauksen huipentuma tässä vaiheessa. Ja joukkuetta on lähdetty päämäärätietoisesti nuorentamaan ja etsimään niitä uusia ratkaisupelaajia siihen, ja kauteen lähdettäessä ajatus oli se, että ikään kuin mahdollisuudet on mihin vaan, mutta kaiken pitää mennä ihan viimeisen päälle nappiin. Aloitettiin silloin 10.10. edellisen vuoden puolella ja tosi kovaa treenattiin koko talvi ja tehtiin paljon oikeita asioita ja joukkue oli valtavan hienossa iskussa, ja nyt puhutaan, kun joukkueesta puhutaan, niin käytännössä se koko rinki, millä lähdettiin 18 miehellä tähän vuoteen, ja se antoi sellaisen pohjan sitten kesään lähteä pelaamaan, että ikään kuin oli A, särkymävaraa, mutta B, mahdollisia monia ratkaisumiehiä siellä myöskin reservin puolella. Että ei tarvinnut ramata ikään kuin yhtiin miehiin. Ja sitten toisaalta myöskin se joukkueen laajuus oli yksi meidän keskeinen teema talven aikana, että pystytään pelaamaan koko joukkueella, että ei pelkästään niillä kärkimiehillä. Rajuja muutoksia on tapahtunut siinä vuosien varrella ja varsinkin nyt muutaman vuoden aikana niin on iso nuorennusleikkaus tehty. Ja nälkäisiä nuoria pelaajia on nyt noussut älyttömän hyviä sellaisia niin tähän rinkiin mukaan. Siinä kun aloiteltiin reenaamaan, niin se oli henkilökohtaisesti itselle huomattavasti synkempi kuin vuosi taaksepäin, että kun tuli silloin Sotkamoon, niin oli virtaa täynnä, ja nyt sitten käytiin kolkuttelemassa siellä pojan ovella niin sanotusti, mutta jäi sitten se viimeinen askel ottamatta 2019, ja kyllä se sitten pikkuhiljaa, ei se ollut täysin todellakaan unohtunut vielä siinä vaiheessa, kun ekoja kertoja mentiin hiukkaan lenkkipolulle, mutta pikkuhiljaa parempaan suuntaan, ja kaikilla kumminkin motivaatio oli kohillaan, ja sehän vaan niin kuin meidät vihastutti se tappio, ja varmasti kaikille muillekin käy samoin, ketkä hopealle jää, mutta sittenhän tuli tämä korona-episodi siihen vielä kaiken kukkuraksi, mikä pisti kaiken järjestyksen ihan täysin uudestaan, että laitettiin halleja kiinni ja pienissä ryhmissä saatiin vaan reenailla. Ja se kevät vaan kestää ja oli poikkeusolot, ettei päästy ihan normaalisti reenaamaan, niin se teki kyllä oma sävyyn tuohon ootteluun. No varmaan semmoinen ikään kuin se joukkueen yhteenkuuluvuus ja sellainen niin kuin erittäin motivoitunut, hyvä, avoin ilmapiiri, niin kantoi sen korona-ajan läpi, että pelaajat teki tosi hyvin töitä pienryhmissä tai sitten ihan itsekseen. Ja sillä tavalla jo se aika oikeastaan niin kuin näytti sen, että ollaan tosissaan tappelemassa Suomen mestaruudesta. Elämäni pisin reenikausi oli alla ja todella hyvä sellainen, että mä johonkin haastatteluun sanoinkin sen, että tämän asian voi kyykätä nyt täysin, että me oltiin ehditty kumminkin 4-5 kuukautta reenata ennen kuin pistettiin joukkueen toiminta jäihin. Ja siinä vaiheessa oli se mahdollisuus, että joko ei tee yhtään mitään ja olla laakereillaan, niin se on sitten omiin muroihin kuseminen tai sitten kehittää niitä, missä on kehitettävää. Ja kaiken kaikkiaan niin me suoritettiin äärettömän hyviä asioita ennen heinäkuuta.
Miesten superpesiskausi saatiin käyntiin heinäkuun alussa poikkeusjärjestelyjen sävyttämänä. Otteluohjelma ja kilpailumääräykset oli rukattu uuteen uskoon, jotta superpesiskesä oli mahdollista toteuttaa. Se ottelurumba oli kyllä aika raju, että siinä oli kyllä semmoista selviytymistaistelua sitten joka toinen päivä, että selvisi seuraavan peliin sitten kuntoon, mutta säilyttiin ilman mitään isompia loukkaantumisia ja ennen kaikkea niin on aina tavoitellut, että mahdollisimman tasainen kausi on sitten aina henkilökohtaisestikin kausi, kun kauteen lähtee, niin varmasti oli tasaisin kausi, mitä on ikinä pelannut. Sitten kun kausi alkoi, niin oma fiilis oli semmoinen, että on tosi hyvässä kunnossa ja mukava lähteä starttaa kausi käyntiin. Toki ensimmäinen peli hävittiin Kempeleille kotona, sen muistan kyllä. Se oli todella mielenkiintoinen hetki, että mitähän tässä nyt niin kuin tapahtui ja tulee tapahtumaan. Mutta olihan siinä intoa ja se varmasti näkyi siinä alkukaudessa. Vaikka pelattiin ne hyvät harjoituspelit siinä ja sitten tuli se harmittava tappio Kempeleille kotona. Se oli muistaakseni perjantai-päivä ja sitten nopeasti siinä piti kääntää katsit kohti Pattijokea ja lähdettiin sitten sunnuntaina sinne. Mun mielestä se käänsi koko kesän suunnan, kun meidän entinen huoltaja Juha-Matti Halonen soitti sitten vahingossa taskupuhelun mulle siinä ja soitin takaisin ja hän ei mukaan tiennyt tästä yhtään mitään. Ja totta kai me se peli sitten voitettiin ja siitä lähti tämmönen kiva taikausko sitten, että aina piti Halosen kanssa soitella sitten ennen peliä ja usko, että se oli yksi avain meidän hyvään runkosarjaan. Tiiviistä ottelutahdista huolimatta peliä piti pyrkiä kehittämään otteluruuhkienkin keskellä. Kyllä pelit näyttää aina sen, että missä pitää parantaa ja mitä pitää kehittää. Mutta kyllä meillä hyvä lähtötilanne oli, että sillä tavalla saatiin tehtyä oikeita asioita. Peli kehittyi sitten oikeastaan heinäkuun ajan. Sanotaanko näin, että ne Joensuun tappiot oli sellainen viimeinen checkpointti, että kaksi kertaa hävittiin lähetysten pelatut pelit Joensuulle. Ja sen jälkeen tuli sellainen viimeinen herätys, että nyt ei ole ihan kaikki vielä kunnossa tässä ja lähdetään ikään kuin vielä pitää kerran kääntää tämä juttu, että millä tavalla me sitten lopulta pärjätään syksyn peleissä. Ja sitä kautta vielä sitten loppuvuodessa tuli tietyt muutokset ja tuli sekä pelitavalliset muutokset että sitten pelaajamuutokset. Lähtökohtainen suunnitelma oli se, että tuossa ykköspesiksessä ja niin kuin P-poissa tosi iso vastuu ja sitä kautta sitten nousisin lähelle sitä superin niin kuin taivalta ja niitä superin portteja, mutta se sitten konkretisoitukin pikkasen niin kuin nopeammin ja se sitten, että pystyi niin kuin lyömään itteni niin kuin läpi jo siinä runkosarjan lopussa ja sitten niin kuin joukkueenkin peli, mutta myös oma peli kehittyi koko ajan kehittymistä ja se oli sillä tapissaan sitten loppukesästä niin kuin sen piti ollakin. Ja alkuhan ei ollut niin kuin lupaavaa, että ensimmäinen minun superin peli, niin se ei ollut hyvä, että se oli niin kuin pikemminkin heikko kuin hyvä, mutta sitten kun tietenkin ollaan menestyvässä urheiluorganisaatiossa, niin luottoa löytyy myös niin kuin yhdenkin kerran ulkopuolelle, että se ei tarkoita sitä, että olisi vaan niin kuin yksi näytön paikka tai muuta, vaan niitä näyttöjä pystyy antamaan jo aikaisemmin ja niitä pystyy jatkossakin. Ja sitten lopulta poiki sen, että joukkueen kannalta paras ratkaisu oli se, että minä tulin siihen niin sanotusti kapelimestariksi ja hyvinhän se sitten lopulta meni. No, ruukosarja oli jo semmoinen ailahteleva, ja siis kaikilla muillakin kuin pelkästään meillä. Joensuu taisi olla, ketä porskutteli menemään siellä voitosta voittoon, mutta kyllä semmoinen, niin kuin mikä jäi itselle mieleen, niin ei välttämättä edes se fyysinen kuorma, vaan se henkinen lataus oli se ongelma, ainakin itsellä. Ja sitten kun kumminkin pelaa hyvin vahvasti niin kuin tunteen kautta, ja sitten kun sä et sitä saa, niin siinähän oli sitten niin kuin niitä ohipelien mahdollisuuksia. Ja kyllä se oli mulle niin Henkko, niin se oli paljon oli pelejä, mistä niin kuin lähdettiin, niin kuin, että selviydyttiin tietyillä lyönneillä, että se ei ollut semmoista rallattelua palloa väliin, mikä oli vaikka 2019 meikäläisen konsepti hyvin pitkälti. Niin nyt se oli sitä, että kun ne ei käynyt ja ei ollut välttämättä fiilistä, se on ihan tapissaan, niin sitten mä jouduin muuttaa pelityyliä aika vahvasti. Runkosarja niputettiin pakettiin liki tarkalleen 2 kuukaudessa. Pesäpallokauden huipennus käynnistyi syyskuun ensimmäisenä viikonloppuna. Jymy kohtasi puolivälierissä Seinäjoen Jymyjussit. No, pudotuspelithän toi oman maustensa siihen, kun oli 2 voitosta oli poikki, että oli mahdollisuus, että kausi olisi loppunut tosi lyhyen, mutta nousujohteesta oli mennä tuo runkosarjakin, että sitten kun saatiin vielä niin kokoonpano ihan kiveen hakattua sitten loppuvaiheelle, että siihen ei hirveän isoja muutoksia tullut, niin pääsi pelaamaan tuttujen kavereiden kanssa sitten nuo pudotuspelkiin.
No tietyllä tavalla se peruspaletti alkoi muotoutua vasta siinä niissä runkosarjan viimeisissä peleissä ja siinäkin vielä hieman ailahdeltiin, muun muassa Kiteellä hävittiin viimeinen peli ihan pystyyn ja oikeastaan se ensimmäinen puolivälierä peli, mikä pelattiin hiukassa, niin se antoi semmoisen luoton, että nyt tässä on jotakin syntymässä ja ennen kaikkea meidän ulkopeli oli sellaista rauhallista ja kontrolloitua ja ne asiat, mitä me haluttiin tehdä, niin ne näkyy siellä kentällä ja sitä kautta niin se luottamus syntyi siihen omaan pelaamiseen. Sisäpeli ei niinkään vielä siinä vaiheessa, niin kuin, tai koko potentiaali, mikä tuossa sisäpelissä oli, niin ei vielä siinä vaiheessa näkynyt, mutta ulkopelin luotto syntyi puolivälierissä. Mulla oli Jymy Jusseista, mä olin koko ajan vähän semmoinen, että siellä on kovia pelimiehiä ja kovia lyöjiä ja tällaista, että sitten kun se vaan se lähtee heillä käyntiin, niin sitten ne on tosi vaarallinen porukka. Että, mutta meidän ei pidä niin kuin antaa heidän päästä niin kuin siihen pelin päälle ja kiinni siihen peliin. Ja sehän nyt oli kaikilla tiedossa, että niitä on pakko hyökätä siihen ja saada se hurmus jotain kautta, niin heillä on sitten mahdollisuus voittaa se peli. Ja muistaakseni menivätkin heti ekassa pelissä 2-0 johtoon ensimmäisen aloittavalla. Että sen jotenkin painui mieleen, että voi helkkari, että miten, että nytkö ne sen sitten sai käyntiin. Mutta sehän oli, vaikka se meni 2-0, niin mun mielestä ne oli tiukkoja jaksoja, vaikka se pelihallinta oli niin kuin hyvin pitkälti meillä, mutta juoksuja ei ihan hirveästi tullut. Ja Jukkis-Pekki saatiin jotenkin kiinni, niin se on Seinäjokea vastaan, niin se on iso asia, että häneltä saadaan ruoka pois ja sitten jos se sitä ruokaa saa, niin ei saisi löytyä juoksua. Siinä on tämä 450 lyödyn mies, joka pistää pallon kakkosjatketaan maisemiin ja nyt se menee palloa Hartikaisen autotolla, Hartikaisen kyltin alta tuonne pusikkoon saakka. Ja Roope Korhonen, lähteekö yrittämään kunnaria? Kyllä lähtee yrittämään. Kiire tulee, mutta Roope Korhonen kiertää kunnarin ja laittaa tämän toisen jakson vakuuttavasti Sotkamon Jymylle, kun tyhjentelee kentän ajolähdöstä. Ja kyllä nyt on Jymy just siellä semmonen tehtävä, että vaikealta tästä kyllä enää tulla. Ratkaisee ja tällää pallon läpi. Kova hermoinen kaveri on Roope Korhonen jälleen kerran tiukassa paikassa. Kainuussa halapahalla. Tervetuloa seuraavaan uutta Jymyn joulasarjaa. Tänään vuorossa on Riku Niemen ja Antti Kiiskisen esittely. Niin sanotut omat kasvatit. Paljon toivoa suoraan kärnämättä reisiä. Suomen parhaasta kakkoskärestä. No se saa oikeastaan alkuunsa siitä runkosarjasta, kun meidän ykköskärki toimi niin hienosti, että meille ei sitten valunut sitä vastuuta niin paljon peleissä. Ja sitten me tavallaan ruvettiin joukkueella brändäämään itsemme hyväksi kakkoskärjeksi, että tarvittaessa jos ykköskärki epäonnistuu, niin me sitten tullaan ja viedään niiden paikat sieltä. Että sitä kautta ruvettiin psyykkäämään myös niitä Rytkösiä ja Niko Korhosia sillä ykköskärjessä, että täältä tullaan ja annetaan sitä taustatukea sitten sieltä. Se ehkä sitten lähti käsistäkin niin sanotusti se meidän kakkoskärki pommitus sieltä. Jymy Jussen toinen peli oli semmoinen kokonaisuutena sisäpelillisesti meille niin kuin vahva, tosi vahva peli, että siellä pelasi ykköskeula, pelasi kovilla prosenteilla kaiken kaikkiaan ja sitten kakkoskeula säästi niin kuin todella vahvasti siellä sitten aina kun tarvitsi, niin perässä hyvin mukana. Ja ylipäätään se, että pelaat pääsarjatasolla, niin sehän on niin kuin iso juttu ja Jymy on Sotkamolle iso juttu ja se, että tietyllä tavalla oot siinä suuren yleisön keskiössä, varsinkin kun lukkarin paikalla pelaa, niin se oli niin kuin sitä uutta ja hienoa, että enää, mutta niin kuin peli itsessään, niin tietyllä tavalla ihan samanlaista kuin missään vaan, että samat lainalaisuudet ainakin viime kesänä toimi ihan samalla tavalla, mutta tietenkin ominaisuudet on parempia ja skauttaus on parempaa ja vastustajia tiedetään paremmin mitä niin kuin alemmalla sarjatasolla tai junnussa, mutta että niin kuin isossa kuvassa niin samaa pesistä se on, mutta kaikki siinä ympärillä niin pikkusen isompi. Sen, totta kai niin kuin pudotuspelithän se on oma maailmansa ja se on niin kuin, varsinkin kun noin lyhyen aikaan pelattiin ne kaikki pelit, se oli niin kuin lyhyitä ottelusarjoja, mutta se, että mulla oli ne runkosarjan pelitkin jo, mitä mä niinku pelasin, niinku ei missään niinku nimessä pystynyt olemaan niihin sille, että se on niinku yhtä kauraa tai että pitäisi huolettomasti valmistautua, vaan kun oli niin isoja juttuja ne runkosarjan pelit, mitä pääsin pelaamaan, ja se oli niinku, piti ihan lyö itsensä tappiin niinku niihinkin, että ei siinä niinku silleen hirveän suurta niinku muutosta tapahtunut, ja mä oon nyt jäljestäpäin ehkä vähän miettinyt, että se oli ehkä mun onnikin, että mä en niinku liikaa ruvennut ajattelemaan sitä, että
että kuitenkin se oli sauvan pesistä ja niin kuin mä itse tiesin ja ympärillä niin kuin ihmiset tiesi sen, että se homma toimii, kun valmistautuu hyvin ja pelaa niin kuin osaa. Ja Sotkamon Jymy vei Seinäjoella ensimmäisen jakson nimiinsä juoksuen 2-0, mutta toisen jakson alkuun pohjalaiset rynnistivät kahden juoksun karkumatkalle. ...39-vuotias lyöjäjokeri Roope Korhonen oli kuitenkin toista mieltä ja toi Jymyn rinnalle ja ohi jakson aikana kolmella lyödyllään. Ensiksi Jymyn kakkoskärki rakentaa ajolähdön Roopelle, joka moukaroi 2 pinnaa kolmossaumasta. Lopulta Jymyn ulkopeli piti pintansa, juoksut kirjattiin tasan 3-3 ja kainuulaiset etenivät välieriin otteluvoitoin 2-0. Niin, vaan pallo näkyy, päätyy lopuksi. Ketkähän ne ratkoi tämänkin toisen jakson? Omat kasvatit. Mulla on 2 kiteliä. Ja komeat omat kasvatit. Kalle, Riku, minä ja Roope. Eli pumpoikin vie kuin klukkeni. Saat kävellä kakkoselle, saat kävellä kolmoselle. Saat kävellä kotiin. Välierä oli semmonen, että siihen oli helppo ja hyvä mieli lähteä. Ehkä sen takia, että oltiin monta peliä pelattu ja vimpeliä vastaan, oli silleen tuttu vastustaja. Ja tutut pelaajat. Oli tietty niin kuin selkeys siihen, että miten heitä vastaan pelataan, millä me pärjätään, mistä me ratkotaan, mitäkin tilanteita. Ja meillä oli hyviä pelejä Vimpelin kanssa alla, että oltiin runkosarjassa voittu molemmat pelit. Ja sitten huomattiin siinä, kun alkoi nämä pudotuspeliparit hahmottua, että Vimpelisellä on tulossa välierissä vastaan. Ja huomattiin, että niillä koko ajan se peli parantunut sinne kauen mittaan. Ja sitten tämä yhteinen historia siihen päälle, niin ne oli kyllä mukavia ja tunteikkaita pelejä. Ylipäätänsä se välieräsarjan startti, niin se oli näin ja tunneskaalat humahti ihan kattoon asti. Se on oikea, joten sitten tulee linkku väärä Johon Rintaho. Ja lyö, mutta lyö ohi. Jaapo Komulainen hoitaa tämän homman ja katsokaa tuuletuksia, katsokaa tuuletuksia. Nuori mies Komulainen ottaa tästä tilanteesta. Viimolta sulkaa hattun ja iloa irti, kun vain suiki pystyy. Mä olin ihan elementissään niin kuin fiilispohjallisesti siinä niissä peleissä. Ja sitten se, että se oli semmoista, että jos mennään jonkun iholle ja sitten ruvetaan niin kuin haukkumaan ottamaan yhteen, mun mielestä se kuuluu tähän peliin ja se oli just eikä melkein sitä. Siellä todettiin vastustajapuolenkin kaverille, että helkkari mitä hyvä lyönti, mutta sitten kun siellä joku tötöili, niin sitten se, että annettiin kuitti ja se annettiin hyvin nopeasti. Minä annoin jollekin ja joku nimeltä mainitsematon Olli Heikkola saattoi antaa myös mulle.
Mutta mun mielestä tuommoista se pitää olla, se oli ihan mahtava sarja. Sitten kun välierät alkoi, niin siinä tunsi sen, että nyt ruvetaan pelaamaan vähän isommista juttuista. Että se tietyllä tavalla meni se puolivälierä-sarja siinä, että meillä oli ehkä peli vielä pikkasen kehitysvaiheessa siinä. Ja se kuitenkin lopputulos oli hyvä, pelattiin kaksi kuitenkin tasapainoista peliä, hyvää ulkopeliä molemmissa. Ja siinä välierä-sarjassa niin se sai aika räjähtävän startin ja se sitten kyllä... Tietenkin meillä oli omat vaikeudet siinäkin, mutta sitten ratkaisupaikkoissa lopulta oltiin parempia ja ansaitti siitä mennä niin kuin finaaleihin, mutta siinä niin kuin kahden sarjan välillä ehkä tuli pikemminkin semmoinen, että tai huomasi heti niin kuin yleisöstä ja vastustajista ja meidän omistakin pelaajista, että nyt ihan aidosti pitää olla tosi hereillä, jos meinattaan pärjätä, että ei ole niin kuin mitään varaa lähteä lepsusti tähän sarjaan. Että välieräsarjan avausottelu päättyi kosteassa hiukassa Jymyn voittoon. Kuten viikkoa aiemmin, puolivälieräsarjassa, Jymy matkusti heti pelin jälkeen yökuntiin Nivalaan. Pelireissulla matka taittui rattosammin silloin, kun juttu lensi. Siis erittäin hauskoja reissuja. Kyllä niin kuin sen lisäksi, että piikiteltiin toisiamme ja otettiin sitten vähän hampaisin tämä meidän erittäin mukava pussikuski Mika Hoffa Sirviö. Ruvettiin psyykkäämään myös häntä ja sieltä tuli sitten palautetta. Kajaani ABC:llä ollaan välieräavaus tänään takana. Minkälainen on ollut velikultien päivä? Huuttiinko yhtään väärin? Ei huuttu. Ei huuttu. Hyvin miettiin kyllä Henkki ylläkaari. Niin, tsempattiin aika hyvin. Olisin jopa voinut ratkaista, mutta Rytkönen ei tullut sitten kotiin sille yhdellä pystärillä. Niin, minkälaisia kriteerejä hyvää bussikuski, niin mitä se vaatii? No ehdottomasti niin kuin hyvä huumorintaju ja pitää olla komea niin kuin hoppaa, tämmönen alfa-uros. Tavallaan pitäisi olla myös sitä röyhkeyttä, että hoppaakin on monesti meille tullut sanomaan, että montako kultamitalia teillä on. Tavallaan mekin pysytään sitten ruodussa. Niin joo. Siis semmonen niinku, miten se nyt on ollut, että sen näköinen, että pystyy niinku ajamaan tätä autoa, että ei mikään hissukka. Hoffa antoi kunnon kytkinpommia apsin pihalle ja siellä kahvit lensi, että siellä kyllä Hoffa osasi antaa takaisinkin päin. Sitten Hoffa rauhallinen lähtö. Ei nykimisiä. Oliko tuo hyvä? Ei mitään Hoffa, me luotetaan sun vielä. Hyvä yritys. Luonnollisesti. Kokeillaanko vielä? Kokkelehän lähtee. Oi, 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 oi. Oli kyllä aika semmonen, että mitä ei ole itse tullut pelattua semmoista pesäpallomatsia, että se oli kyllä, siinä kyllä sattui ja tapahtui kaiken näköistä, mutta se kertoo taas sitten joukkueesta, että miten hyvin pystyttiin nollaamaan se peli ja sitten seuraavassa kotipelissä ratkaisussa välierässä, niin pystyttiin nollaamaan vimpeli sitten ihan totaalisesti. Ja no kyllä me oltiin niin luottavaisia totta kai siihen omaan pelaamiseen ja uskottiin, että pärjätään siinä, mutta aina se ensimmäisen ottelun merkitys on noissa niin valtava, että vaikka sitten kävikin miten kävi, pelattiin siellä Vimpelistä, kun pelattiin hyvä ensimmäinen peli, niin Vimpelin ensimmäinen jakso oli vähän kattelua ja odottelua ja sitten toisella jaksolla pelattiin äärimmäisen hyvin siihen saakka, kun sitten jäädyttiin ihan totaalisesti siinä toisella jaksolla ja hävittiin se toinen jakso. Mutta ikään kuin just se sarja niin kuin kuvastaa sitä tuo joukkueen henkistä kovuutta ja sellaista niin kuin luottamusta siihen omaan tekemiseen. Tultiin sitten Sotkamoon ja pelattiin sarjan käytännössä ehjin peli siinä viimeisessä matsissa Sotkamossa ja jätettiin Vimpeli suhteellisen vähin tilanteisiin ja sitä kautta eivät saaneet painetta löytyä päälle. Että ja mennään siihen toiseen peliin, niin mitä mulla jäi mieleen, niin mulla jäi yllättäen. Vimpelin viimeinen sisävuoro, mitä ne oli, 5-6 juoksua, 7 juoksua perässä. Ja se vielä, miten se lähti se viimeinen ulkovuoro silleen, että mulle tuli Aapo heitti mulle käyttöheiton ykköselle, ja mä ihmettelin, että miten helkkari se pallo ei tuu pois mun räpylästä silleen, se ei tullut silleen sulavasti pois. Ja mä sitten vähän niin kuin kaivamalla kaivoin, sitten mä katsoin mun hanskaa, ja mä olin, että voi Jeesus, että mulla on 6 nastaa irti sieltä, että se pystyi taittaa ihan ympäri sen koko pussin pohjan sieltä ja mä mietin, että no niin, että me ollaan Vimpelissä, mulla ei ole vararäpylää tietenkään mukana.
Vimpelin jätkillä, vaikka olisi ollutkin vasurin räpylä, niin ei varmaan olisi lainanneet. Mä mietin, että mun pitää nyt jotenkin selviytyä tästä pelistä, ja jos tulee tuota tiukka paikka, niin mä otan sitten pallon kämmeneen, että sille ei voi mitään. Ja siihen sitten kaksi asiaa, mitkä jäi hyvin vahvasti mieleen, niin Ruuskan Perttu otti kolmosrajan uhkat. Meillä oli takatilanne päällä, ja mä olin vaan, että no niin, nyt on sitten se hetki, että kohta kolisee. Perttu löi ihan kohtuu hyvän niitin siihen kolmosrajaan, että mä olin siinä hyvin mukana ja syöksymällä kiinni ja tiedostain suoraan kohti kämmentä palloja. Jos joku on miettinyt joskus, että mitä mä siellä mutisin, kun se on huomioitu, että jotain mä siellä höpötin itsekseen. Niin pientä kupinaa sieltä kuuluu, kun mies maasta nousee. Höpötin ihan vaan sitä, että varmaan tuli lyönti 170-175 kohtuu tälliin ja tietää, laitat kämmenen siihen eteen, niin se kyllä tuntui ihan siltä, että mä hetken puristanut sitten oikealla kädellä. Se oli aika mielenkiintoinen peli, ei siitä niinku sitä ei paljon jäänyt mieleen. Multa ehkä elämäni nopein lähtö pukukopista pois. Mä menin rehellisesti koppiin, pakkasin kamat, menin bussin saman tien istumaan yksinään. Olin siellä 2-3 minuuttia, laitoin Komulaisen Janille WhatsAppissa viestiä, että olen rauhoittunut. Heipä se niin, käytiin läpi, että se oli sellaista ja tiistaina lähdetään pelit pakko voittaa. Ja niinhän me sitten tehtiinkin, että Korosen Antti se jäi mieleen sieltä pukukopista sen sunnuntai-pelin jälkeen, että en nyt muista, mitä se sanoi, mutta suurin piirtein näin, että nää, voitetaan sitten pojat tiistaina. Antti pystyi nollaamaan tilanteen hyvinkin äkkiä. Hyvilläni on siitä, että vaikka noidenkin kahden sarjan aikana tietynlaiset vastoinkäymiset kohdattiin, niin sitten käytti asiat läpi ja ehkä jopa tietyllä tavalla rauhoiteltiin toisiamme, että tämä on vain pesistä ja kaikki on edelleen auki, että ei tässä ole mitään hävitty. Ja mikä siinä oli positiivista, niin tietenkin se, että se johto tuli ehkä siltä vanhemmilta ja kokeneemmilta pelaajilta meille nuoremmille, että mullakin semmoinen, että aina otan tappiot aika raskaasti, niin sitten se, että sieltä tuli sitä, että hei jätkät, että ei tässä ole mitään, että nostetaan päät ylös ja mennään eteenpäin, että kaikki on edelleen mahdollista. Ja hieno juttu, että se nimenomaan sieltä kokeneemmilta pelaajilta tuli se, että nämä jätkät nyt päät ylös, ei tässä ole mitään. Jantaha paukkuu! Riilate Jumalalta! Oikea paikka! Ei ole merkki päällä ja siitä lähdetään vapaalla lyönnillä. Vähän laiskasti tulee Antti vastaan ja peli on 2-2. Tämä oli täysin suunniteltu homma Sotkamon Kymyltä. Ykköskolmosessa hyökkäys tulee, ja kun näin paljon jää tilaa, niin välttämättä merkistäkään ei tarvitse lyödä. Ja kun tiedetään vielä, että Joni Rytkönen on tulossa. Joo, kyllähän se paljon kumpua siitä, että meillä on hyvää joukkuehenkiä. Kaikki pystyy olla omia ihtiä siellä. Ja se myös näkynyt omassa toiminnassa sitten, että on, ehkä nyt sai sitten haastattelussakin tuotua vähän sitä esille. Minkälaista meidän joukkueessa siellä on. Kymyltä Riku Niemi, aika jännittävä on ollut ottelu alku. Mitä sanot noin muuta pelillisesti? Justiin semmoinen, niin kuin jatkettiin sitä, mitä Vimpelissä jäätiin, että juoksuja tulee, lyöntikeli on hyvä, niin mikäs tässä? Ja sinultakin löytyy kotiutustehokkuutta. Pitäisikö tulla kotiutustellaan tätä enemmänkin? Kyllä pitäisi tulla, että nyt taitaa olla välieräsarjassa 2-2 kotiutukset. Teemu Karkilta erittäin hyvä katsottu paikka tuo, niin se ilmanen juoksu. No hei, ulkopelistä sen verran, että näyttää siltä, että Vimpeli tykkää aika paljon teikäläistä painostaa. Joo, en tiedä miksi, mutta varmasti on jatkossa tulossa lyöntiä lisää, niin tehdään palautus tulee väliin. Kiitoksia. Jotenkin Riku Niemestä kyllä otan kiinni, että aika kummeli sälli oli kyllä haastattelut, että niin, peli jatkuu samanlaisella kuin Vimpelissä juoksuja tuloa että ihmetteli suuresti, että miten itselle on tullut palloja. Että hyvää huumoria myös näissä pelissä pitää olla ja sitä semmoista niin asennoitumista tähän peliin, että vaikka panokset on kovat, niin ei se tule puristelemalla. Vaikka miettii sitä Vimpelisarjaa, niin itse sain melko paljon kuraa niskaan ja ihan joka suunnasta. Niin oli niin kuin tavallaan kiva näyttää, että kaikki ne sanomiset ja kuraat niin ei tunnu minussa. Että se ehkä sen välieräsarjan suurin oppi ja anti oli se, että ikään kuin kun katsotaan tässä finaaleita, niin se Vimpelin toisen jakson tappio, että se kasvatti kyllä ikään kuin meitä ja
niin kuin tietyllä tavalla sen jälkeen se meidän peli vasta rauhoittui. Plus sitten se, että Vimpeli hyökkäsi aika kovasti siinä ekalla jaksolla, varsinkin kotipelissä, niin meidän nuorta lukkaria kohtaan. Ja se reaktio, mikä siinä muussa joukkueessa tapahtui, että lukkaria ei jätetä yksin. Ja oikeastaan se, niin kuin tuo joukkue syttyi siinä vaiheessa taistelemaan finaalipaikasta ja sitten myöskin mestaruudesta. Ja se, ne on niitä semmoisia merkittäviä pieniä käännekohtia, että nyt ollaan tosissaan tässä asiassa. Ja ne ehkä sitten kantoi se pettymys siellä Vimpelissä, mutta sitten ennen kaikkea se, miten me taistellaan yhdessä tämän joukkueen menestyksen eteen, niin ne oli kaksi sellaista asiaa, mitkä kantoi myös sitten finaaleissa. Mutta Niemen Riku käy tuolta asti kaapimassa pallon hanskana näin kaukaa sieltä yleisurheilun kentän puolelta. Ja Riku Niemi näyttää siinä sitten, että tunneskaalat oli kyllä niin kuin pohjamudista sinne sitten kaikista iloisimpaan. Niin kuin, että siinä jos miettii sitä skaalailua ja tätä, niin sitä ei monista asioista saa. Ja siinä mielessä niin kuin äärettömän mahtava välieräsarja. Me oltiin tosissaan sitten siinä kolmannessa, niin oltiin selkeästi parempia. Mutta pakko sanoa, että se sunnuntai-peli jätti kyllä semmoisen peikon tonne itsellekin, että vaikka johdettiinkin 4-0 sitä peliä ja saattoi olla 1-2 paloa taululla, niin nyt ei kyllä lopetettu pelaamista eikä niin kuin ruvettu miettimään asioita eteenpäin. Että se oli loppujen lopuksi tuo sarja ja sitten varsinkin se toisen pelin tappio, niin se kantoi hedelmää sitten mitä pidemmälle mentiin sitten finaaleihin. Siinä se viimeisen lyönnin, Pankkiason laiton lyönti ja Sakkanen Jymy etenee finaaleihin Kouvolan pallon lyöjiä vastaan kesällä 2020. Kolmen ottelun täysimittainen sarja ja 1-0 päättyy peli Jymylle. ...2010-luvun Titanien värikäs ja voimakkaiden tunteiden sävyttävä välieräsarja päättyi Jymyn juhliin Hiukassa. Ennen kuin joukkue käänsi katseita ensimmäiseen finaaliviikon loppuun, oli perinteiden aika. Sitkaita ootte. Kyllähän se, jos nyt sanoo suoraan, niin se sunnuntai ihan raskas. Ja varmasti teitä kanssa. No miten se karsuutet keski? No shit! Sure! No, ei se nyt mitään niin. Siis karkutettiin sillä tavalla se ja itse ihan samassa veneessä olin. Siitä karkas niin se, ihan se lapasista se ajatus. Nopeasti sen jälkeen katset kääntyi sitten lauantaita kohti ja ensimmäistä finaalipeliä kohti. Kova luotto oli oman tekemissä ja mutta se ei sitten näkynyt siinä ensimmäisessä pelissä, että huomasi porukasta semmoista pientä kireyttä ja jännitystä, että ei pystytty siihen omaan parhaaseen suorituksiin ensimmäisessä kotipelissä. No jotenkin se tuntuu, että se tulee aika nopeasti, kun mennään niin viimeiseen ratkaisevaan välierään, niin se ensimmäinen finaali tulee aika nopeasti. Ja sitten mikä haasteen teki varmasti myös Kouvolalle, mutta teki meillekin haasteen se, että ei ollut kesällä kertaakaan vastakkain pelattu. Ja se on hyvin poikkeuksellista, tai siis ei ikinä ennen tällä tavalla ole ollut, että finaalistit kohtaavat ekan kerran finaaleissa vasta. Ja se ensimmäinen jakso oli vähän semmoista kattelua ehdottomasti sinne. Ja ikään kuin katsottiin vähän sitä asetelmaa, että voidaanko me pärjätä Kouvolalle, joka oli kuitenkin suurimman ennakkosuosikin Joensuun kaatanut omassa välierässä. Ja
Ja, mutta sitten taas sekin peli lähti hyvin käyntiin sen jälkeen, kun se kattelu loppui ja ruvettiin pelaamaan niin kuin osataan. Toinen jakso tosi hyvää peliä, kunnes sitten kävi vähän vastaava, mitä tapahtui tuolla Vimpelissä, että se pelaaminen loppui ja ruvettiin vähän ottelemaan Super Bowl. Oli aika semmoinen kutkuttavan hieno fiilis ja semmoinen tosi odottava, että se seura, mistä mulla kumminkin pomppasi niin kuin omaa uraa käyntiin Supervesiksessä, niin, ja pelasin siellä 4 vuotta kumminkin ja hyvät fiilikset jäänyt sinne suuntaan ja paljon hyviä ystäviä ja entisiä valmentajia, niin tosi kova näytön halu oli, vaikka mä nyt varmaan on kumminkin jo ehtinyt tässä näyttöä jonkun verran antamaan, mutta jotenkin se, että nyt tulee finaalit ja nyt mä pääsen Kouvolaan ja kouvolalaiset tulee tänne ja sitten mulle niin kuin henkilökohtainen juttu vielä oli siihen niin kuin lisänä se, että mulla jäi kaivamaan ihan todella paljon 2019 vuoden finaalit, että jos ynnä sen vuoden koko kauen pelit, niin sinne ei montaa huonoa kumminkaan peliä mahtunut. Ja sitten sinne tuli kumminkin ne huonot pelit, mitkä mahtui ne 2, niin ne tuli ekoihin 2 finaaliin. Niin mä halusin päästä pelaamaan niitä finaaleja ja näyttämään, että se on ihan sama, onko se runkosarjan peli, onko se välierän peli, onko ne finaalit. Niin mä pystyn pelaamaan tosi kovalla tasolla. No on jo toinen peli Kouvolassa. Joni Rytkönen taiteilee komean näpäytyksen. Muutama vempautus ja sen jälkeen ohittava näppi etupelaajien välistä. Tässä pesäpallotaidetta Joni Rytkönen. Sitä kautta varmasti semmoinen järkyttävä halu sitten vielä voittaa siihen. Niin siinä se oli varmaan tämmöinen kolmio, mikä siitä tuli kokonaisuutena meikäläisille. Ehkä niin kuin suuri juttu oli se, että niin kuin kaikkea pitää testata ja kaiken pitää olla erilaista, että ei tuudittautua yhteen. Että se on niin kuin, silloin mennään joku mönkkä, jos luotetaan vain yhteen juttuun ja sitten se ei toimikaan, vaan pikemminkin se, että todella avoimet kädet niin kuin vaikka tuon pompupelin suhteen, että miten sen sai sen sotkettua tai ylipäätään miten me joukkueena saattaisi se heidän rytmi tai pelikirja rikottua siinä. Niin enkä mä nyt tiedä, osaanko mä edes kertoa silleen tarkemmin, että mikä olisi semmoinen kaava, mikä siinä toimisi, vaikka pikemminkin se on just se, että ei ole mitään kaavaa tai mitään toimintamallia, että kyllä se lähtee ihan vaan sieltä niin kuin omasta ajattelusta ja tietynlaisista niin kuin ennakkotiedoista, mitkä on itse joko kerätty tai ne tulee muilta ja se niin kuin homma pitää vaan niin kuin saada tietynlaiseen yhteyteen, mutta sitten se pitää olla tietyllä tavalla niin avoin, että ei missään nimessä ole niin kuin ennalta arvattavissa missään suhteen. Niin kuin se ylipäätään niin kuin urheilussa ja pesiksessä varsinkin niin kuin menestyminen toimii, että jos sä tietyn kaavan varaan vaan itse nojaat, niin sitten se, kun tulee vastoinkäymisiä ja yksittäisiä epäonnistumisia, niin se et niin kuin pääse niistä yli ja sulle ei sitä muuntaantumiskykyä ollenkaan. Vähän oli samanlaisia osvittoja sitten ensimmäisessä finaalissakin, että siellä oltiin ihan reilusti kuitenkin johossa, mutta sitten vielä niin hävittiin se matsi, mutta edelleenkin sitten taas peräkuulut, että hirveän sitkeä joukkue oli kyllä ja toiseen matsinkin, niin mihin paikkaan päästiin superiin ja siellä ratkaistiin sitten peli, niin semmoinen pudotuspeli syksy oli kyllä ainakin itsellä, että ei ole tullut ihan hetkeen tuommoista koettua. Ensimmäisen finaaliottelun jälkeen kaava oli tuttu ja turvallinen. Jymyn joukko hyppäsi bussiin ja lähti matkustamaan lähemmäs Kouvolaa ja sunnuntaina pelattavaa toista finaaliottelua. Pyrittiin taas niin rauhoittamaan se tilanne, että OK, tämä oli vaan vasta ensimmäinen peli ja meillä on niin hieno mahdollisuus sitten Kouvolassa se sarja tuoda takaisin tuonne kotikentälle ratkaistavaksi ja tietyllä tapaa tiesi sen, että Kouvola valmistautui jo mestaruusjuhliin omalla kentällä, että miten herkullinen paikka siellä on pelata hyvin. Ja lähtökohta oli kuitenkin se, että kun nähtiin se ensimmäinen peli kokonaisuudessa, niin me ei tarvitse ylisuorittaa, että ollaan kyllä, jos pystytään parhaimpaan meni, niin ollaan parempi joukkue ehdottomasti. Kouvolaan lähettäessä niin tunnelma ei ainakaan alkumatkasta ollut mikään kaikista paras, että oltiin hävitty ensimmäinen kotifinaali, mutta sitten kuitenkin loppuillasta ja pelinjohtajan pikkupalaverin jälkeen niin mielet kirkastui selkeästi ja tavoite oli edelleen selkeä ja se oli saavutettavissa. Ja se matka oli tietysti mieleenpainuva, että siitä Juvalle kartanoon yöksi ja vähän haahultiin vielä yöllä ruokaa etsimässä ja muutama tunti vaan unta. Ja toisella tapaa se oli niin kuin ihan meidän näköinen, että me ei sitten kuitenkaan liikaa. Bussissa käytiin joitakin asioita läpi ja päätettiin, että luotetaan siihen, mitä me ollaan tehty. Ja
Toki sitten muutettiin vähän sen niin taktisesti meidän ulkopelaamista siinä, joka oli sitten todella onnistunut ratkaisu, että Kouvola ei ollut siihen valmistautunut. Sitten kun Kouvola seuraavana päivänä mentiin, niin oli semmoinen niin mentaliteetti kaikille, että voittamaan lähettää, mutta jos hävittää, niin sitten hävittää, että ei pidä sitäkään häviämistä pelätä, että voi tehdä sitten voittavia suorituksia. Mä sitten sanoin bussissa koko joukkueellekin, kun siinä käytiin, Jani kävi palaveri, että hei, että me unohdetaan nyt nauttia tästä tilanteesta. Että murheet, huolet pois ja mennään pelaamaan railakas peliä aamusta. Että koko se joukkue henki ja se meidän olemus, niin se oli hyvin rento. Se oli todella helppoa. Siihen vielä Niemenriikun jotkut väsyneet vitsit mukaan tuohon hommaan, niin se oli jotenkin, kaikilla oli hyvä mieli lähteä pelaamaan ja semmoinen helppo olo. Mun ensimmäinen ajatus oli se, että mä herätän meidän joukkueen pelaamaan, niin mä lyön heti alkuun niin monta hienoa lyöntiä. No, ajatuksen tasolla se oli tosi hyvä, mutta se loppui sitten siihen ekaan. Niin yritin taitonappia, tuli huti ja paloja. Niin siinä tuli se vielä, niin musta tehtiin paloja. Se ei sitten lähtenytkään ihan sillä ajatuksmaailmalla niin kuin homma eteenpäin, että mä olisin nostattanut kaikkia fiilikset hienolla lyönnillä, mutta mä nostatin kaikkia fiilikset sillä, että siitä tuli heti turpakäräjät siihen hommaan. Meillä on sama käynyt Saltonen. Minä kerroin tuomion pelinjohtajille. Odota sen aikaa. Sotkamo Jymy vei Kouvolassa ensimmäisen jakson tyylipuhtaasti juoksuin 4-0 ja mainiosti läpi ottelun kannustanut fanilauma pääsi juhlimaan jaksovoittoa. Sillä tavalla niin sellainen oli aika herkullinen vähän niin tyrmäysisku siihen se 4-0 se eka jakso. Ja toisellakin jaksolla oli erittäin hyvät mahdollisuudet tappaa se peli, mutta ei saatu vaan löytyä juoksuja. Että ikään kuin Kouvola sai sen uskon ja sitten saivat muutaman juoksun siihen, jonka jälkeen sitten hienolla läpilyönnillä pääsivät karkuun. Ja sen jälkeen se oli vähän niin kuin sen supervuoro-odottelua, mutta tiedettiin, että ennemmin tai myöhemmin voitetaan se matsi, että sitten vaikka supervuorossa. Kyllä siinä aika nopeasti oli sitten tarkoitus, että päästään heti peliin kiinni ja saadaan nollattua tilanteet, että sitten supervuorossa niin ratkaistaan homma kotia. Ja tosissaan se kolmospesätuomio, niin no se meni miten meni, mutta että kyllä se sitten käänsi meidän kelkan kuitenkin sitten loppujen lopuksi tuossa. Että. Sitten supervuoropari, niin meidät suututettiin taas siinä, että se oli kyllä törkeä raaka tuomio sitten se palo minusta sinne kolmoselle. Ja sitten mennään eteenpäin, mainan väärällä pariin ja Luoma heittää kolmoselle. Oi! Suoritus polttaa Rytkösen kolmospesälle. Kyllä se supervuoro niin startti niin ensinnäkin, että päästiin aloittamaan sisältä sen ja niin hyökkäämään heti ja tekemään ne muutamat juoksut siihen, koska yleensä se on aina vaikeampi takaa tulla siihen, jos ei saa nollan vuoroa pidettyä. Silloinhan ulkopelijoukkue on vahvoilla, jos pitää nollan sinne niin tulla sen sisälle, mutta tässä tapauksessa ehdottomasti sisältä oli hienompi päästi aloittamaan. Ja kyllä niin mä voin sanoa niin kuin ihan suoraan, että ehti menee. Mä en varmaan vieläkään päässyt yli siitä, että onko mä mukaan hidas vai polttiko Luoma mut oikeasti, vaikka hyvä ulkopelaaja onkin. Mutta siitä sitten tilanne päälle ja Rope Korhonen, jolla oli vähän heikompi runkosarja mitä normaalisti ollut, niin oli tullut näihin pudotuspeleihin niin kuin voittamaan ja ratkaisemaan niitä asioita. Ja täydellinen veto siihen supervuoron ensimmäiseen ajolähtöön. Ei, nyt pannahan alas tähän kohtaan. Niko Korhonen, Roope Korhonen, parasta pöydällä tällä hetkellä ja niin veikkaan, että jompikumpi Lammilan sauma ja uskon, että kolmas sauma on se, mihinkä lähdetään merkkaan. Ensimmäisellä hyökätään keskelle kenttää ja hieno ja läpäri! Läpi lyö Roope Korhonen ja supervuorossa kenttä rullaa. Roope Korhonen kiskoo kakkoselle ja meni aidasta. Ja 1+3 juoksua Hunnariportista se menee läpi ja Roope Korhonen! Se oli semmoinen kyllä tyrmäysisku, että sekä Kouvolan joukkue rupesi miettimään, että mitä tässä tapahtuu, että yleisö joka heljeni täysin.
luottohan oli porukkaan kovaa, koska jonkunlainen ajatus jäi siinä toisella jaksolla, että lopun latinkin jäi superi, että nyt siellä sitten peli ratkaistaan. Ja tulipahan sen vanhan elokuvan sanonta mieleen, että jos siihen jossain tarvitset hyvää miestä, niin tässä sinulla on semmoinen. Totta kai hyvillä mielin Kouvolasta lähdettiin. Tiettiin, että pitkä matka on ja viikko pitää odotella, mutta kyllä me luottavaisina lähdettiin, että kotikentällä kun ollaan, niin sitten voitetaan. Ja me ui hiukassa sitten. Kyllä me uskottiin siihen vakaasti. Viikon päästä lauantaina aivan huikea kolmas loppuottelu tulee kello 14. Sotkamo vastaa Kouvola. Ja silloin on Suomen mestaruus katkolla molemmille näistä joukkueista. Joka tapauksessa Jymy tuulettaa, se tulee kauaksi Kainuusta 1500 kilometrin päähän tämän runsaslukuisen fanijoukkueensa kanssa ja tulee hakemaan voiton. Kymmeniä ja kymmeniä fanibussireissuja tehneenä ja vetäneenä, niin tietysti siinä vähän tuli jo vanhat muistotkin mieleen, niin kyllä me siinä laulaa luikkautettiin kieltämättä. Kyllähän montakin kertaa tuli mieleen, esimerkiksi silloin kun Jani tuli ensimmäistä vuotta Jymyn joukkueessa oppipoikana, jos nyt sanotaan näin. Ja nyt sitten kun hänen poika on siinä samalla paikalla, niin kyllä monia muistoja tuli mieleen, miten tuli aina uusi mies kasvo sankariksi sankarin paikalla. Aika odottavaa oli, että tosi helpottavaa oli varmasti lähteä mitä Kouvolalta, että kun heillä tuli tappio kotipelissä ja oli mahdollisuus ratkaista pelit ja samppaniat oli jo kylmässä siellä, niin olihan se niin kuin todella mielihyvää tuottava voitto sitten, että sai sen työrauhan sitten sille viikolle ja oli tosi luottavainen, että kotimatsi sitten hoidetaan, että peli kuitenkin kulki meille ja niinhän se kulki sitten viimeisessä pelissä, että saatiin oikeastaan se ralli päälle sitten toisessa, siinä viimeisessä matsissa. Ja mä olin itse ainakin niin sekaisin se koko viikon, että mä en pysynyt paikallaan niin kuin en yhtään. Mun piti tehdä koko ajan jotain. Mä en jaksanut yhtään odottaa. Mä olisin voinut pelata heti peräänsä kolmannen peliin. Mutta onneksi mulla oli niinkin rauhallinen paras kaveri siinä vieressä kuin Korhosen Antti. Niin Antti vaan, koita nyt vähän rauhoittua. Antti kanssa sitten saunottiin ja käytiin kylmässä vedessä. Se oli sitä spekulointia aina jonkun aikaa. Ja sitten aina hyvä toteaminen siihen päälle, että mitä mekin mietitään, että mennään ja pelataan ja lopputulos nähdään sitten taululla myöhemmin. Se viimeinen viikko sitä peliä odotellessa oli kyllähän järkyttävän pitkä, että siinäkään itse ei muuta silloin arkena tehnyt, kun reenasi vaan, niin odotteli sitä peliä, että tuntui ne päivät niin kuin viikoilta ja minuutit tunneilta, että sitten kun perjantaina valmistajatreenit oli, niin sitten se vasta alkoi tajumaan, että nyt pelataanko isosta asioista. Vaikka oli kiva lähteä pelaamaan asetelmat hyvät, niin kyllä tavallaan kun ensimmäisen kerran pääsee tuommoisen paikkaan, niin kyllä sinne jännittää melko kovasti. Sitten kun niitä alkoi pelissä tulemaan niitä onnistumisia ja lähti rullaamaan, niin nopeasti se unohtui se jännitys ja oikeasti pystyi niin kuin nauttimaan sitä tilanteesta. Me niin tiedostettiin siinä kohti, että meidän pitää kuitenkin pikkusen vielä parantaa ja pikkusen muuttaa sitä juttua, että jos me saadaan horjutettua Koplan valmistautumista sillä tavalla, että ne asiat, mitä he ovat miettineet, niin eivät toimikaan suoranaisesti. Että mietittiin vähän myöskin sitä vastustajan sisäpelaamista ennen kaikkea, että miten he tulevat pelaamaan, miten ulkopelissä tulevat pelaamaan. Ja se viikko oli erittäin onnistunut, me aika tarkkaan tiedettiin. Tai sanotaanko, että ne asiat toteutuivat sitten siinä pelissä, mitä me niin kuin ajateltiinkin toteutuvaa. Esimerkkinä se Kurikan tappama keskipomppu, valtavaihenno keskipomppu, niin se oli jo edellisessä reenissä treenattu, että tuohon se tulee, kun tämä kuvio me laitetaan päälle, ja sillä tavalla päästiin ennakoimaan sitä asiaa. Ja semmoisia yksittäisiä pieniä asioita sattui tosi paljon kohdalle. Ja ensimmäisellä liikutaan, ja nyt on kyllä juoksu lähellä. Konsta Kurikka, raju viskaisu! Vaikka mäen tausta on tulossa, niin näin korkealla pompulla
ei Kouvola juoksua tee. No, siinä tuli vähän semmoinen oma aha-elämys sitten siinä viikon aikana, kun kahto niitä omia tilannekuvioita, kun siinä tekevät pomppumaskia. Se harjoiteltiin edellisenä päivänä sitten vasta reeneissä. Sitä oli monta päivää hiottu ja ensimmäisenä kokeilin vaakamailalla lyö sitä, mutta eihän se ollut niin kuin siellä päinkään. Ja sitten pelinjohtaja Komulainen ehdotti, että lyö pienellä viistomailalla se. Sain jo pari hyvää osumaa, sitten mä jätin sen vähän muhimaan. Mutta sitten kuitenkin niin heti ensimmäisen lyöntivuoron päätin, kun kärsivällisyys loppui. Oli tarkoitus lyö pelin niin kuin mahdollisessa ratkaisutilanteessa pelin lopussa se lyönti vasta. Mutta tuli lyötyä heti ekaan saumaan ja se lähti ihan unelmasiivuun sitten siihen. Vielä väärä huuto siihen kuului päälle aika lujastikin, mutta kun läpilönti kiilui silmissä, niin ei siinä hirveästi väärä huutoja sitten kuunnellut. Että on tuossa räpylä vipissä aina varmuutta, kuinka hän... Ja Niko Korhola pistää läpilyönnin! Juho Hakli lähtee pereenä, nyt menee kyllä pallo aitojen alta! Se menee Sapsojärveä kohti! Niko Korhonen Hakliin käy hakemassa, kuten huomaatte! Ja kohta juoksua hakee Sotkamo! Onnistuuko taittoheitto? Kummari tulee ja tulee myös Rykkönen kotiin! Pelin alkuun ensimmäisessä vuoroparissa suunniteltu vapaalyönnin paikka, mutta nyt tulevat katsojat huomattavat kohta hidastuksesta. Tämä on vaativa lyöntisuoritus, nimittäin komppu vauhdista kääntää näin kovan lyönnin kolmosluukusta läpi Niko Korhonen. Mutta siinä niin kuin huomasi, että se oli, niin kuin, se oli, että jos ei mulla ollut vielä käynnistynyt kone, niin se oli näin, kun Korpa teki sen palon ykköselle. Ja sen, että menin ihan iholle. Mulle tuli ihan Jimi Heikkinen mieleen, että nyt mun on se tehtävä. Ja mennä siihen naama eteen. Ja sitten en muista päätuomaria, kuka se oli, mutta sieltä heti sitten nykisti, että nyt pitää olla hiljaa. Ja ajatusmaailma oli niin kuin näin, että hoja oma ruutus ja jeesaa kaveria niin paljon kuin pystyt. Mulla oli ihan sama, vaikka mä olisin pelannut 0-400 sisäpelissä sen pelin, mutta mä halusin vaan auttaa ja tsempata ja potkia ja piristää ja kaikkea, kaikki mahdollinen tehdä siihen, että vaikka siellä tuli epäonnistuminen itsellekin, niin nyt se pyyhkiti pois. Normaalisti se jää. Minsperi sanoi. Se olisi viimeinen tanssi. Niko Korhosen läpilyönnin siivittämänä Jymy karkasi ensimmäisellä jaksolla 3-0 johtoon. Neljännen aloittavalla kovolalaiset kirivät hyvillä lyönneillä yhden juoksun päähän, mutta lopulta kiri hyytyi kopinnostopaloon, joka oli ainoastaan pallon verran laiton. Mä en olisi uskaltanut antaa sitten tippua kenttää. Aika ei. Yli on. Se on. Kyllä. Kakkostuomari Valtosen armoton viuhka heiluu siellä ja jakso päättyy siihen. Toisen jakson Jymy avasi sisältä. Peli lähti heti rullaamaan, vai kultasiko aika muistot? No toinen jakso oli hyvä startti siihen ei ollut oikeastaan sittenkään hyvä startti, kun muistelee näin jälkikäteen, että kärestä ei saatu oikein tilannetta tehtyä ja sitten Rönkölauri pääsi taas yllätys viimeisen lyömään sitten ja kukaapas muukaan kuin Lauri on paras mies lyömään sitten tuommoisia tärkeitä yksittäisiä juoksuja viimeiseen lyönnä löysyn pinnan, mutta tänään lyönti käy. Ja käy nyt kotiin, pitää nyt vasta lähtee eteen, mutta se kirittää ja tuleeko vielä kunnari viimeiselle lyöjälle kaiken päätteeksi? Ei sentään Mäntausta, jos vain heitto onnistuu, niin kolmospesälle riittää polttamaan. Mutta viimeinen lyöjä ja vapaalla lyönnillä ja sitten Antti Tokkari. Sotkamon Jymy ei olisi Sotkamon Jymy, jos se ei olisi Sotkamon Jymy ja sen kakkoskärki. Sitten siinä vielä kaveri pääsi pikkusen niin kuin rinnalle ja ohi, mutta sitten kun on itseluottamus joukkuessa kova, niin meidän mökeillä oli kans kyllä itseluottamus aika tapissa, että semmoisen lyönnin sitten viimeisellä löi siihen paikkaan ja tokasiin, että oli just ennen nukkumaan mennyt, niin että pitäisikö se oma ykköstilanne käydä kuitenkin kahtumassa läpi ja oli kahtunut, että siinä on läpilyönnin paikka. Ja edellisenä iltana nukkumaan mennessä ei kaveri varmaan katsele paljon videoita yleensä. Niin oli vielä, että pitäisikö se katsoa se eka ykköstilanteen viimeisen lyönnin ratkaisu siinä, että onkohan siinä läpilyönnin paikka. Ja oli vielä nukkumaan mennessä sen kattonut ja sitten taas täydellinen peto siihen kohti. Ja läpilyönnin aiheuttaa jälleen kolmas puoli muuta! Loistavalla lyönnillä Antti Korhonen ja haiskahtaa kunnarilta! Toistamiseen Hakliin menee pitkälle, joo, ei mene edes miestä nähdä! Meneekö Sapsojärveen saakka? Sotkamo siirtyy johtoon! Tällä kertaa kunnarin tekijänä, kolmas puolen kurittajana toimii Antti Möykky Korhonen!
Höykky Korhonen veti kyllä aivan uskomattoman hienon lyönnin. Jos oli sukunimi Kaiva Nikolta komea veto ekalla jaksolla, niin tässä ykköstilanteessa viimeisellä. Ja en tiedä mitä siinä Kouvola Ullenta oikeastaan odotteli. Ja tietysti kun tommonen lyönti tulee, niin se on sama pitää odottelee, koska tuohan oli aivan täydellinen tälli tuohon kolmospesän päälle. Ja tai vähän jatkeen puolelta. Ja se kyllä sattui semmoisen saumaan, että kun oltiin tappiotilanteessa, että siitä lähti vähän niin kuin lumipalloefekti vyörymään. Että Sitten se tavallaan aukesi sen meidän ketsupipulla, että tuntui, että kaikki onnistui ja peli oli vapautunutta. Ja ainakin itse voi sanoa, että ei siinä tilanteessa ei pystynyt olla hymyilemättä sillä kaarella. Sen jälkeen oli oikeastaan vaan rallattelua, että kaikki käytännössä rupesi onnistumaan koko ajan keskirisussa ja näytti, että se Kouvolan ulkokenttä on heikompi kuin onkaan, koska oli niin valtava hienoja lyöntejä. Jos se ei olisi ollut ihan täydellistä lyöntejä, niin siellä ei olisi pallo mennyt kenenkään räpylän alta tai mistään tämmöistä. Mä veikkaan, että siellä olisi kaikilla ollut munat takana sen jälkeen, mutta sieltä se kumpus, sieltä Vimpelistä. Mä ajattelin siinä, kun se kopin nosto tuli, niin mä olin joskus aikaisemmin nähnyt, että Kode otti kopin paljalla kädellä kiinni ja teki palon joskus ykköselle, tai yritti tehdä. Tästä mä oon ollut tosi pieni. Kävi mielessä, että mä otan paljalla kiinni, mutta sen jälkeen mulla kävi mielessä, että se tippuu, ne saa takatilanteen, joku lyö läpi, ja sit se lähtee se peli kiertämään vähän väärään tapaan. Mutta tän kun mä sain purettua pois mun päästä, että mä otan räpylä kautta aikaisen palon, mun kävi vaan mielessä, että iskä näkee tämän kaiken, ja sen jälkeen tuli kolmas palo ja vihellettiin pilliin ja sitten oli hyvin sekalaiset ajatukset ja semmoinen iso juttu itselle ja koko uralle. Rytkönen kiinni otto ja Simsutelle. Siihen päättyy Sotkamon Jymy palaa 5 vuoden tauon jälkeen miesten superpesiksen mestariksi. Mitalitilaston maratontaulukon ykkösseuralle 19 Suomen mestaruus. Pikkupojasta asti miettinyt, että miten sitä vaikka tuulettaisi tai juhli sitä mestaruutta, mutta se meni ihan ohi. En sitä muista yhtään, että kenen kanssa sitä tuli halailtua siinä ja mitä tuli sanottua. Että oli ehkä elämäni nopein tunti se, mikä sinne meni sen pelin jälkeen. Siinä kyllä oli sen verran selkeä se tilanne, että siinä ehti jo miettiä viimeisen vuoron aikana, kun pari valoa oli taululla, että miten päin sinne kentällä on sitten, kun se mahdollisesti ratkee se peli. Ja ei siinä oikein muistikuvia sillä tavalla ole, että se oli niin tuntekas hetki sitten itselle se pelin päättävä suoritus, että ei oikein semmoisia muistikuvia ole, että miten päin sinne kuitenkaan oli. Yes. Mutta tässä ja niin lähellä oltu ja muuta, niin tänään täältä joukkoilta tämmönen niin huikea matsi ja tiukulla käytiin tässä pudotuspelisarjassakin, että kyllä niin onnellinen ja tyhjentävä olo, että onko jossain muuta sanoa. Kaikkien niiden vastoinkäymisiä ja kaiken niin kuin korona-ajan treenaamisen ja kaiken niin kuin
vaikeuksien läpikäymisen ja niin kuin onnistumisten ja epäonnistumisten jälkeen se meidän juttu niin kuin pysyy yhdessä, niin se tuli niin semmoinen suuri tunne, että me niin kuin ansaittiin tämä. Ja se, että me tehtiin muutoksia joukkueessa ja nuorennettiin joukkuetta ja niin kuin näin, niin sitten se, että miten se lopulta hitsautui se meidän homma niin, kuin, niin hyvin yhtä ja miten ansaitulta, mutta niin kuin ainutlaatuiselta se tuntui, kun on monta tasaista joukkoa, että viime vuonna oli ja tulevana vuonna tulee olemaan, niin se, että ne niin kuin marginaalit on niin pienet, niin sitten oli myöskin sellainen niin kuin otettu, mutta helpottunut olo siitä, että me niin kuin pystyttiin oikeasti olemaan niissä tärkeissä paikoissa parhaimmille ja olemaan se Suomen paras joukkue. Ja niin kuin ehkä sitten jäljestä päin tuli se niin kuin henkilökohtainen, että ei sitä siinä kuplassa, mikä siinä pudotuspelien ja pelien välissä oli, niin ei sitä niin kuin älynytkään, että mitä pelejä pääsee pelaamaan ja missä peleissä on päässyt onnistumaan ja tietyllä tavalla myös epäonnistumaan ja niin kuin, mihin on päässyt osaksi. Niin sitten kun se mestaruuden jälkeen pari päivää, pari viikkoa, miksei kuukausikin jälkeenpäin on niin kuin miettinyt sitä, niin se on niin kuin niin tietyllä tavalla ainutlaatuista, että ylipäätään uskallettaan tehdä tuommoisia ratkaisuja, mitä meillä nyt niin kuin joukkueessa ja seurassa tehtiin. Ja sehän olla niin kuin aika etunenässä siinä. Tietenkin tyhjyys, tietynlainen helpottuneisuus, mutta niin kuin ylpeys joukkueesta ja itsestä ja kaikista niin kuin päätöksistä ja muista. Niin. Ja kun puhun siitä näyttämisen halustakin, niin olisi semmoinen niin tietynlainen sekin hauviksen näyttö koko pesiskansalle, että täällä uskallettiin tehdä tämmöistä teettä. Kyllähän siinä tietyllä tapaa niin kuin purkautui semmoinen niin kuin, se tehty työmäärä ja sellainen niin kuin kaikkensa antaminen siihen juttuun, että kyllä se niin kuin toi joukkueen intohimo siihen mestaruuteen oli niin valtava ja se tekemisen taso koko vuoden ajan ja työmäärä sieltä talvesta tai oikeastaan syksystä lähti, että sitten tietysti vielä nuo kaikki muutokset ja sillä tavalla niin lukkarin vaihtuminen tuossa vaiheessa kautta ja tällaista, että niin otettiin aikamoisia riskejäkin, mikä oli tietysti hallittuja riskejä. Tänne kaikki osoittautuvat oikeiksi valinnoiksi siinä loppuhetkellä, niin varmaan sellainen niin helpotuksenkin tunne siihen sitten siinä kohti tuli. Ja kyllä se sitten taas 5 vuotta on pitkä aika sitä edellistä mestaruudesta ja sitä mestaruusjuhlista ja sitä tunteista, niin myöskin se heti, että ikään kuin nyt saa vaan olla ja nyt saa nauttia. Ja sillä tavalla ei tarvitse miettiä yhtään mitään muuta kuin sitä, että ollaan saavutettu jotakin. Ja pudotuspelien arvokkain pelaaja tälle vuodelle on Mikko Karhe! Olihan se kyllä, että varmaan parhaimmat pudotuspelit pelasin, niin kuin mitä on tähän asti pelannut. Ja tosissaan se tasaisin kausi oli, että se oli tasainen koko kauan, että semmoista isoa ailahtelua ei tullut kauan aikana. Ja niin kuin totesin jo tuossa heti syksyllä pelin jälkeen, että ilman joukkoon menestystä, niin henkilökohtaiset saavutuksetkaan ei olisi niin kuin mitenkään mahdollisia tämmöiset pudotuspelien arvokkaan palkinnot kautta vuoden pelaajapalkinnon, että se on ollut kaukainen haave sitten se on ollut joskus se vuoden pelaaja ja se sattui nyt, että iso kiitos siitä kuitenkin kuuluu niin kuin joukkueelle, että ilman menestyvää joukkuetta niin ei olisi henkilökohtaisia saavutuksiakaan mahdollisuus saavuttaa. Miksi mä oon taas? Hyvä, ja sitten kyykistäkää vähän, että mä näen tänne lyhyeltä. Ja se lähtee siitä sitten Petri Pikkarin käsistään kotoa lähellä. Yes. Hyvä, kiitos. No niin, mutta vetää sinne vaan. Älkää tuli. No niin. Silloin lähtee ai. Hey!
iloisia miehiä. Ensikertalainen mestarina ja sitten kaikki aikojen mitalitilaston kärkeen nouseva Roope Korhonen. Aloitetaan Joni Rytkösestä. Tuossa kun Nälkämaan laulua tapailit, vähän taisi olla ehkä sanat hukassa ensikertalaisena, mutta tajusiko siinä, että nyt ollaan Suomen mestareita ja maailman parhaita? No tajuushan siinä joo, ja helppo se Roopelaa jumalauta hoilottaa tuota kun 12 kertaa sitä lauleskellon. Niin. Mulla oli vähän sanat hukassa. Oli Joni vieressä, siinä oli hauska välillä kahtoa. Se oli joku suu liikkuu, mutta ääntä ei tullut. En sano, että ei se itselläkään niin hyvin mennyt, mutta suurimman osan muisti. Valittanut, että kuinka helkkari kylmää vesi on, kun saunasta menee sinne järveen. Nyt se ei tuntunut jostain syystä yhtään kylmältä, että mä pystyn ihan hyvin olemaan sen kymmenisen minuuttia, mitä me siellä hengailtiinkaan. Ja siitä, kun mä pääsin sitten saunaan, niin istumaan ja hetkeksi vaan niin kuin olin vaan, vaikka siellä hirveä huutaminen ja meininki olikin, niin tuli semmoinen niin kuin totaali semmoinen tyhjennys. Ja niin kuin, että mitä tästä niin kuin nyt sitten tavallaan niin kuin tekee. No olihan se käsittämättömän hieno fiilis. Monta vuotta odotettu ja himmeenmitalit on totta kai tärkeitä pitkässä juoksussa, mutta mestaruus on aina mestaruus. Ja 5 vuotta on Jymylle pitkä väli kultamitalleen ottamiseen. Ja se on faneille, se on kaikille kainuulaisille pitkä aika, se on joukkueelle pitkä aika. Hienolle se tietysti tuntuu nyt. Ja ehkä se tuntuu nyt hienommalle kuin monena muuna vuonna, kun on ollut se 405. kultamitali, mutta erittäin hienolle se tuntuu ja kyllä poika kuuluu uija sapsossa. En tiedä, onko tuossa taululla enää niitä noiden papereiden alla, niin oltiin aamulla, piettiin kakkoskärjen palaveria tässä ja siihen kirjoittiin taululle, että kakkoskeula ja lakonisuus, että sillä ratkee. Se kyllä paisi tänne pelissä. Se kanto meidät mestaruutta. Joo, miten te olette kasvanut tuohon rooliin? Se on kuitenkin ihan vaativa olla se Suomen paras kakkoskärki. No siis koko ajan pitää olla vähän jonkun varjossa. Ja lähtee. Kuulkaa korpemme kuiskintaa, ylhien järvien loiskintaa. Meidänpä mainetta mainivat nuo, koskien ärryt ja surkeat suot. Meidän tapa pauttaa vaarat on nää, meidän on laulua lahteen päät. Meille myös kevätkin keijunsa toi, rastas ja metsoo täälläkin soi. Meidän tapa pauttaa vaarat on nää, meidän on laulua.
tien päät. Meille myös kevätkin keijunsa toi. Lastas ja metso täälläkin soi.